Okei, täällä taas. Niin. Mä kyllä eilen lupasin, että nää nyyhkytarinat saa loppua. Ainakin tältä viikolta, mutta mun on pakko nyt kertoa semmonen tarina mun oikeastaan nyt yhdestä elämäni hirveimmästä puhelusta, joka tapahtui vuonna 2007. Eli 10 vuotta sitten. Oli maaliskuun 27. päivä, eli 27.3. En muista kellonaikaa, olisiko ollut aika aamua oli ja katsoin, että broidi soittaa. Vastasin aivan väsyneenä sitten, kun heräsin siihen ja sitten, että hänellä on huonoja uutisia. Ja mä nyt muistin, että sillä piti olla käräjät samana päivänä, että se on saanut taas linnatuomion. Ja no ei siinä sitten, että faija on kuollut. Mä olin vähän niin kuin, että hetkonen, että vittu, että sä puhut paskaa. En mä kyllä sanonut sille, mä vaan ensimmäisenä kysyin, että onko sä mutsille soittanut. Ja se, joo, että tänne on niin kuin, ja mä sitten lähin sitten ajamaan tänne näin. Ja se oli niin kuin, faija makas tossa keittiön lattialla. Siinä oli justiin niinku ambulanssi käynyt elvyttämässä, mutta mitään ei ollut tehtävissä, että jos mä nyt kerron vähän niinku, että mitenkä broidi oli tähän törmännyt. Eli siis se oli faija oli, kun mä oon sanonut jo aikaisemmin, että sillä oli alkoholiongelma, eli se oli alkoholisti. Ja se kävi tuossa läheisessä baarissa aina. Ja no siellä oli sitten tietysti tuttuja silläkin. Ja sitten yksi äijä oli siitä niin, että kun se oli semmoinen, että se kävi kans päivittäin kahvilla siellä aamusta. Ja tollasta, niin se sitten tulinta oli tullut hakemaan faijaa kahville ja se oli ihmetellyt vähän, että kun faijan auto on pihassa ja kaikkia, että kun kukaan ei niinku tuu vastaan, kun ovikelloa soitetaan ja koputetaan. Ja se oli mennyt sinne baariin takaisin sitten ja broidi oli sattumalta kanssa sitten mennyt sinne kahville, niin se äijä oli sitten broidille sanonut, että kun tietysti kun me tunnettiin se jo, sekin sanottiin, että mennyt katsomaan, että kun ei se auto on pihassa ja kaikkea, että onko se lähtenyt niin kuin Ylistaron meidän mökille, että onko se mennyt sinne. Että kun ei ketään tuu aukaisemaan ja broidi oli sitten tullut ja no siinä oli sitten vielä semmoinen homma, että broidille ei ollut just sillä hetkellä avaimia tänne, koska se oli riitaantunut mutsinkaan, niillä oli tullut jotenkin riitaan, niin se oli suuttunut ja lyönyt avaimet. Avaimet pois antanut. Ja se oli sitten sitten se oli vaan tietysti ikkunoista kurkkinut muistaakseni, niin se oli nähnyt tosta keittiön ikkunasta, että faija makaa tossa niinku naamallaan tossa keittiön lattialla. Ja en mä tiedä, ajatteliko se siinä vaiheessa vielä mitään, mutta sitten se oli tietysti, oli sen kaivannut muistaakseni vara-avaimen tuolta tullut sisälle ja jotenkin todennut siitä, että faija nyt ei enää nouse siitä ja soittanut hätäkeskukseen. Se oli niin kuin aika karu herätys 25-vuotiaalle herätä siihen, että broidi soittaa, että faija on kuollut. Ja vaikka sitä nyt toisaalta niin kuin varmasti monet muukin on toivonut vanhempiensa kuolemaa tai tällä lailla niin kuin ajatellut, että menispä tuon tuosta helvettiin, että mua ei kiinnosta tippaakaan, mitä se sanoo tai jotain tällaista. Mutta se, kun se oikeasti tulee se kohta, että sä menetät
vanhemma, jomman kumman tai vaikka molemmat, mutta niin kuin se, että sä menetät jonkun sun perheen jäsenen, niin sitä on niin kuin, siitä ei toivutakaan. Niin kuin oikeastaan se ei, siitä on nyt 10 vuotta ja muistan sen vieläkin niin kuin kaiken, jopa kelin, minkälainen keli pihalla oli. Ja sen, että mitenkä se Broidi justiin aloitti sen puhelun. Ja sitten mä muistan, kun mutsi oli sitten siivoojana tuossa noin kerrostalon rappuja siivos, niin se tuli tuosta kilometrin päästä sitten kotia. Ja no sehän ei voinut tajuta sitä millään, se oli faija aamulla jäänyt nukkumaan tohon noin. Ja sanottakoon nyt vielä sitten, että faija nyt ei ollut selvinpäin, kun se kuoli. Se oli toki ollut justiin hetki sitten pitkän putkenta selvinpäin, mutta oli justiin edellisenä viikonloppuna oli ollut mun serku häät, johonka muuten mä en saanut kutsua. Mutta niin kuin joo, mun serku häät ja ne oli sitten siellä, se oli sitten tietysti ottanut viinaa ja siitä oli putki alannut, eli se ei ollut nyt hirveän pitkää putkea vetänyt, että oliko ne nyt perjantaina ne, vai lauantaina ne häät ja taisi olla lauantaina häät ja niin kuin sitten tiistaina se kuoli. Mutta silloin oli diabetes eli sokeritauti ja se niin kuin oli sitten pitkän aikaa jo ollut sokerit matalalla sillä ja se ei sitten se vaan pisti mittarin syyksi, että mittari huijaa ja silloin olisi justiin ollut sitten aika hoitajalle kun se kuolinta vähän ajan päästä olisi ollut, oliko se seuraavalla viikolla olisi ollut aika, missä ne olisi todettu, että ne on matalalla ne sokerit. Ne oli ihan kahta ja allekin ja tästä nyt voin sanoa, että kun normaali ihmisellä ne pitäisi olla siinä normaalisti niin 4 paikkeilla. Eli siinä 4 ja 6 välissä on normaali ihmisen verensokeri. Että jos se menee niin alas, niin se, siinä voi justiin tapahtua noin, että jos se menee liian alas, niin sä joudut shokkiin ja se voi johtaa, niin kuin faijalla on sydän pysähty ja sitä sokeritautia pidetään ilmiselvän tai niin kuin tavallaan selvänä osatekijänä siinä, että kun sokerit on ollut kauan aikaa matalalla. Ja sitten taas toinen riskitekijä on tietysti, jos verensokerit on korkealla. Sen takia munkin pitää yrittää huolehtia noista sokereista. Mulla on itsellä sama vika ja mä en uskonut aikoinaan, kun kaikki puhuu, että se on vaarallinen tauti, mutta tässä sitä taas nähdään, että se ei johtanut 2 ihmisen kuolemaan mun perheessä. Joo. No ei kai tässä nyt sitten, tää oli tämmönen tarina tällä kertaa. Nyt saitte sitten tietää. Tulipa tääkin nyt sitten selväksi. Eipä kai muuta. Moi!